Ja toimintaa. Okei, se oli hyvä, mutta jäi kato korva. Toimintaa! Swing the tail! Mut kun tää ei pysy mun nakkisarvissa. No mut kun tää liukuu. No sä voit pyörähtää sitten itä. Se on 2 käden häntä. Niin on, mutta tää Hit me. Okei. Joo. Mun on pakko kuvata tähän sektoriin, kun on Pokemon-ajia tuolla kallioilla. Niin joo, tää tanssi. Tää tanssihan on se justiinsa, no. Merkillä täytyy seistä ja tää on se poosailu siinä lediseinämän edessä siinä videolla. Joo. Ja se on jotain seksuaalista. No vähän semmoista erottista.